Varmaan tärkeimpänä pitäisi tuoda monikulttuurisesti ymmärrystä ja toi vieraan kielen opettelemista. Et siinä tulee se uskallus tulee sitten puhumiseen ja sitten ehkä vähän paremmin se ymmärrys siihen kulttuuriin juuri. No ehdottomasti kansainvälistä osaamista, että miten eri maiden ihmisten kanssa toimitaan ja miten Saksassa opiskellaan, kun opiskelutyyli erosi aika paljon siitä, miten täällä CMKissa asiat on toiminut. Ja sitten varmaan myös ylipäätänsä se, että miten pärjätä omillaan siellä eri ympyröissä. No perinteisin vastaus on varmaan, että niin kuin sosiaalisia taitoja, kun tapaa uusia ihmisiä ja muuta, ja varsinkin ihmisiä eri taustoista ja eri kulttuurista, mutta myös semmoista itsenäisyyttä, kun sut viedään kokonaan pois omalta mukavuusalueelta, niin se luo semmoista itsenäisyyttä ja pitää vähän osata käsitellä ehkä asioita, mitä ei ole ajatellut, että tulisi vastaan tai ei normiarjessa kohtaa, niin semmoista itsenäisyyttä se varsinkin kehitti ja semmoista ongelmanratkaisukykyä, että kun pitää ihan omilla taidoilla pärjätä ja ei ole tuttuja eikä tukiverkostoa lähellä, niin semmoista ongelmanratkaisutaitoa kanssa. No kun mä suoritin ne 2 työharjoittelua, niin gerontologisen muistityöharkasta tärkein oppi oli tutkimustyön merkityksen ymmärtäminen oman työn kannalta, että mitenkä tutkimustyö voi palvella siinä omassa työssä sitten, kun kentällä on. Ja sitten taas tämä Samuelsainissa suoritettu harkka oli tällainen aktivoiva päivätoimintaharkka ja sieltä tuli opittua, että minkälaisia keinoja voi käyttää ikäihmisten aktivoimiseen, niin se oli monenmoista oppia tuli siitä, kyllä. First and foremost, I learned a lot about Finland and settled really into the culture and feel very comfortable here. And at CEAMK, I developed social skills. For example, there is a lot of group work in multinational groups, and there you learn to work and study with different people from different cultures, and I think that's the core value. Ainakin se, että pystyy näyttämään työnantajalle se, että selviää ehkä vieraassakin maassa, että ei siitä ole pelkoa. Varmasti ainakin semmoista rohkeutta lähteä ja kokeilla ja tietenkin kun oppii uusia kieliä ja niiden kanssa harjaantuu, niin kansainvälisestikin työuraa voi lähteä toteuttamaan sitten helpommin. Varmaan niin kuin tärkeintä on se just se rohkeus oikeasti kokeilla uusia asioita, hypätä vähän tuntemattomaan. It will bring so much value when you can work with different people and different cultures. Understanding their way of working and studying is a core value for me, in my opinion, especially when you want to work in an international team or in an international company in the future. No pääasiallinen oppi varmaan oli tutkimustyön merkityksen ymmärtäminen oman työn kannalta ja sitten siinä samalla tuli opittua muutamia tutkimustekniikoita, kuten haastattelun tekemistä, mistä varmasti on hyötyä esimerkiksi tulevassa opinnäytetyön tekemisessä. No kyllähän se tiimitaitoi varsinkin vahvistaa semmoinen, että tekee paljon erilaisten ihmisten kanssa ihan kaiken kaikkiaan ja tapaa erilaisia ihmisiä ja tapoja toimia. Ja kyllä se semmoista itsenäistä työskentelyä vahvisti tosi paljon, että ei pelkää haasteita ainakaan. Ja tietyllä tavalla voi ehkä sanoa myös, että kun selvisi siellä, niin selvii kyllä täälläkin, että kuitenkin sen verran erilainen kokemus. Ja sitten ehkä semmoinen epävarmuuden ja erilaisuuden sietokyky on niin kuin kasvanut ja semmoinen niin kuin juuri tämä ongelmanratkaisutaito, että pärjää tilanteessa kuin tilanteessa. I think I have an advantage through my double degree because I study much longer and more intensively. Therefore, I have the opportunity to acquire more knowledge in different fields of studies, and moreover, I had the opportunity to live and to study in 2 different countries and in 2 different universities, and that enriches me not only for my personal life but also for my professional life. Jos yhtään harkitsee, niin kannattaa lähteä, että helposti jää katumaan, jos sitä ei tee ja itseäkin olisi kaduttanut. Oma vaihto ei ehkä ollut semmoinen, mitä alkuun ajattelin, että se kokemuksena on, niin kannattaa lähteä tosi avoimin mielin, eikä
kerätä mitään ennakkoluuloja tai miettiä liikaa. Et kannattaa vaan lähteä tosi avoimin mielin ja sellaisella ajatuksella, että on uusi kokemus ja kaiken kaikkiaan opettavainen ja hyvä kokemus. Ja siitä saa paljon, vaikka se ei menisi ihan niin kuin aattelee. No mä sanoisin, että rohkeasti lähteä sinne omaan suuntaan ja vaikka se suunta ei olisi välttämättä vielä selvillä, niin se selviää siinä matkalla ihan varmasti. Että mieluummin lähteä kokeilemaan, kuin että katuu myöhemmin, ettei tehnyt sitä. Sieltä lähtee tulee ainakin yhteisöllisyys tutuksi ja sit, jos ei mitään muuta, niin kaverit ympäri maailmaa. You have the opportunity to live and to study and to travel in a different country, find new friends around the globe and find new social and professional skills. And I think, in my opinion, there's no better opportunity to do this. So just do it, use the chance and enjoy the ride.